light. Color. Shapes. Sounds. And most exciting of all, life. Everyone can conduct this power. Everyone has an imp. Imps are the key to the power of the Dreamiverse. The Dreamiverse teems with their energy, waiting for you to choose your very own. Which one is yours? Jaahas. Mitä ihme imppejä onkaan, mutta mä en nyt tosiaan vielä edes kertaakaan käynnistänyt Dreamsia, niin katsotaan mitä tää löytyy. Vihreä on kiva ja pirteä väri. That one belongs to you. Now to see what your imp can do. Press and hold the options button, and your imp will snap to the center of the screen. Okei, okay. Imp sensitivity. Ja että se biosake ei sitten ollutkaan striimaa ystävällä, niin joo. Tekis mieli lukee melkoiset madonluvut sillekin yhtiölle. Perhana ilmasta plussapeliä jakella, josta ei voi edes striimata. Hirteenmoiset. Joo, antaa olla ihan oletusarvot. Don't be afraid. Press and hold the options button. Press and hold. Yes, great. Okay. Your imp responds to the smallest movements of your wireless controller. Joo, pystyn näköjään ohjaamaan tätä impia ohjaimen liikkeellä. You only need to move the controller a teeny tiny amount to get your imp to respond. Tavallaan ymmärrän striimiä, josta tuisi tronnut tuossa peleissä, mutta eikä nyt vuosia vanhoja tarvitse estänyt nimenomaan. On the front of the controller as a flashlight beam conducting your imp. Itse mulla meni toi ohje ohi. Creativity. Move the pointy part of your imp to touch it. That's it. Now, collect those two clusters at the top and bottom. See how that feels. See how that feels. Se ohjain värähtää joka kerta kun. You can also nudge the imp against the edge of the screen to recalibrate it. Anytime your imp gets unruly, press and hold the options button to recenter it. Joo, nyt näyttäis hyvältä. Ohjain on keskellä ja niin on. See if you can catch all those dancing shapes. Unleash those colors and sounds. Yippee! En nyt tiedä, onks tässä. Ei oo niin tarkkaa tää ohjaus. Very good! You're natural. Wow! It's a symphony. Tiedä mitä ihmettä täällä. Wandering, soaring and leaping. Playing to the wilds of your imagination. You're amazing. You're wonderful. Tää nyt on vasta tutoriaalia, mut katsotaan nyt mitä kaikkea tällä voi tehdä. Oh no. You found the wall of doubt. Epäilyksen seinä. Everyone doubts themselves in the beginning. See that loose break? Try using the pointy tip of your imp to grab hold of it. R2. Oho. That's it. Pull that wall down. Kivoja värejä tässä. Joo. Look at that brick. Who does it think it is? Get rid of it. No, eikö se tartu? Hop. Noni, sehän hajosi.
Ja tosiaan ne, jotka odotti Bioshockia, niin näkyvyys oli blokattu. Oho, mä laitoin sen vahingoslaatikkoon. Somewhere. Oh, more barriers. Cast them aside. Tää kyllä erikoinen. There it is. Come on, Dreamer. Keep up. Dark. The only source of energy is you. What can you do? Oho, lamppu. Tästä pitää tehdä. Mitä ihmettä? One, two, three. Dream. Jahas. We have light. A good start. If only we had a way of exploring this place. Mikäs sinä oot? Now we're really getting somewhere. Jahas. There must be some way to get up there. Pitääks mun jotenkin niinku liikuttaa tätä palloa tässä vai? Että kun tää kuvakulma vaihtuu näin äkisti. Tässä näkyy jotain nuolia, mutta pitää kyllä hankala ohjata. Mikäs tää toinen palikka? Pistää näppäimistä. Hei, mitä mä teen? Tää tässä pitäisi tehdä. Eiku hetkinen. Mistä näppäimistä lähtee pois? Se ohjaa mua menemään tänne, että tässä mun pitää kai olla. Jumppura. Tää on hankala. Tähän tässä pitäisi tehdä. Tässä on piirretty näitä jotain kuvioita. Aha, okei. Okay. No, no. Löytyvät. Ah, look at that seedling. The Dreamiverse loves to help things grow. Vallataan kastelukannuja. That's it. Amazing what a little nurturing can do. Almost there.
universe of possibilities. Let's start dreaming. No niin, päästisiköhän pikkuhiljaa. Tässä on jonkunlainen tutoriali vielä menossa, mutta ja kohta päästä varsinaisesti pelaamaan. This is my home space. I like to decorate it with fantastical creations from my journeys through the Dreamiverse. My little cone friend here is happy to help you wander around. Ready to dream? Head over to the glowing orb to open the main menu. Dream surfing, dream shaping. Choose dream surfing to start playing, or choose dream shaping if you want to start creating. Okei. Kokeillaan dream surfing ja ensiksi. Ah, dream surfing. Here we can explore the wilds of the Dreamiverse. Slipping and sliding through the strangest and most wonderful ideas and creations. Lose yourself in the kaleidoscope of games, animation, videos, and all sorts of worlds and experiences made by dreamers. Ne VR-ohjaimet käytössä. Dream surfing is a never-ending, ever-changing stream of dreamers' imaginations. Let's try it out. Taitaa impi vähän väsyttää. Welcome to Dream Surfing. Explore all that the Dreamiverse has to offer, organized into playlists to help you find what you like. No. Presenting the epic adventure, Art's Dream, created entirely in dreams by Media Molecule. Action adventure. Siellä on vaikka minkälaista teemaa. Brawler. Mitä sieltä löytyy? Katsotaan. Mennään vaikka tonne. Tässä on etäisiä fiiliksiä sitä Mario Makerista. Sitä en ole koskaan pelannut. Okay. Gray. You're here. Mut kuulemma brilliant. Little Big Planet olisi sellainen, tell joka you a story. Like all great stories. Idea on niiltä pikkasen samanlainen. Laughter. Tällä välillä ihan hauska kokeilla jotain hyvin tehtyjä kenttiä siinä. And the most siitä on kauan, kun mä oon siihen koskenut. Music. Tässä varmaan alussa joutuu aika paljon näitä videopätkiä katsomaan, mutta come on. And I play the double bass. The greatest of all instruments. You know, I used to think I was the best. The bee's knees. But actually, I was really down in the dumps. And then some. Rock bottom, the baddest of bad places. If it wasn't for this dream, I would never have come back. Art's dream. The dream felt so real. But now I can't really remember it all. It's kind of fuzzy. Like my helpers. Those fuzzy, fluffy imp things.
They made me remember the things I didn't want to. Vaikka tää imp tärisekin tällä tavalla välillä, niin ei mun kädet ei vapise, ne on lepotilassa. Tää vaan huomioi tosi herkästi kaikki liikkeet. Tätäs pitää tehdä. Grab with imp, joo, näinhän se olikin. Leila. Ovi auki. The band. Levyjä, äänilevyjä. Our first album with a proper label. We were gonna hit the big time. About to play our first major gig at the Cherry Tree before I left. Okay. Oh, katkes. Sometimes you can only really see clearly in your dreams. Like a light has come on in your mind. Show 'em what I mean, MP. Mistä se laittaa se palon päälle? Tosta. Noin. Sellainen muisto sieltä. Yeah. Like I said, I was in a bad place. But it wasn't always like that. Näitä ei voi viskellä ympäriinsä, näitä voi vaan heilutella. We were best friends. We've been playing together since we were kids. Oh. It's Deepak. Heti kun rupeaa tuolissa vähän pyörimään, niin... He was my little robot sieti that lit muuttu. Up. Well, till his battery died. Now you feel, DB. Eikö mä voi sukeltaa ton sisään? En. Dad's briefcase. Hup. I was never even allowed to open the boring thing. Noin. Francis and Eyepatch Foxy, what are you doing in there? Mä voin ottaa joko tämän tai tämän. Leila used to play with them all the time. Mennään vaikka Francis tämän. Francis could smash anything and Foxy was a super duper sharpshooter. Ah, mä pystyn teleporttaamaan tähän toiseen. Mitä ihmettä siellä on? Best. Always made me want to play. What happened? Hey, little buddy, where were you going? Art jäi sinne ihmettelemään. Mitä tapahtuu? I remember this place. We could play in here for hours. Our magical fantasy land. En tiedä, onko noin tarkoitus tehdä, mutta teinpä nyt kuitenkin. Hetkinen, mihin mun pitää tarttua tosta noin? Noin. Mitäs sitten? Price Bubble löytyi. Down swing, where are you? Täällä ja rupika samaton juttuja on. Hei, mikäs siinä? Mennään eteenpäin.
tämän tason nimi oli tosiaan, tai siinä oli monta eri genreä, mistä valitettiin. Tämä on Brawl, eli miksikä sitä nyt voisi sanoa, rähinä. Sua ei voi huitoa siellä vedessä. Siinä on kai jokunlainen checkpointti. These things, they were my mum's. Part of her prize collection, which are kind of broke. Mistä mun pitää tarttua? Oho. Lance Wing, get back here. You're not supposed to run away from me. Hyvä, kuinkas monta täältä pitää ottaa? Oho. Löytyy taas jotain. Rumpuja. Ei, ei. Ei kai kaveri pudonnut. Mä taaksepäin ei pysty katsomaan, mutta se näköjään syntyi uudestaan tosta. Pääskö se molskahti? Synnypäs uudestaan siitä. Siellä on mitään. Näin korkealle sä et pysty hyppäämään. A crow. I don't remember there being a disgusting crow in my dream. Get out, you conniving corvid. Go on, get away. Tässä nyt tapahtuu. Oh, I hated crows since one of them pecked out Fox's eyeball. Layla and I convinced ourselves that they were all controlled by one giant point evil crow short. Called the Thorn Beak. Okei, okay, tää heittelee jotain. Tässä tarvii taas imppiä. Mun pitää kai napata toi luikero kiinni tuolta. Juhu. Taas checkpointti, oliks täällä jotain piilossa? Ei. Kato ku söpö kaveri. Why? What's going on? Myrsky puhkeamassa. Wow! Should be careful with that thing. Se antoi kai jonkunlaiset vihjeet, mutta ilmeisesti tyhjä. Oho, ei ollutkaan. No. Foxy! Francis! Watch out! It's Thornbeak! He's
Shrub Lancewing! Let her go! Let Lancewing go! Pas iso parvi lintuja. Sieltä tuli trofi. The Thorn Beak. Siinäkö se oli? Tone it down. Noin ne sanat oli, kun mä avasin sen arku. Sinua ei voi tarttua. Täällä pitäisi kai soittaa joku tietty. Katsotaas, tää ensimmäinen soi. Toi ja... Tuo ei. Se on sitten tämä. Okei. Piti vetää alas asti, muuten se ei. Johonkin se kiinnittää se. Noni, sitten arkku auki. In my brain. Oh, this place stinks. I think I'm gonna throw up. Push it. Oh, what is going on? What happened last night? What's that sound? It's beautiful. Layla. Here to embarrass me in front of everyone again? I don't need you. I don't need anyone. They can all go and... Potka se uudesta. Hey? That's my dragon. Flying away. To go. Ei tykännyt, kun tartui siihen. Tai joku välivideo. Hey, mouth bro. Let me on. My dragon's in there. Dragon? No dragons here. Only passengers. With tickets. Ah, no, mikä valitaan? Chat let me on power trip, huh? Chill. Come on, lip brush. Just step aside and let me on. I'll have you know I'm a very important part of the transport system, sir. Vaaditaan. I simply must ask you to let me on. Excuse me. I've won mustache of the year 7 years in a row. What's your claim to fame? Well, is there any way you could be more annoying? I sympathize with your simple mission. To come on board and ride, but listen. At some point we all reach rock bottom. Aha, mutta kun oikeasti jostain muovailuvahasta tehtyjä ukkoja jossain alkuillan lasten pikkukakkosessa. What
What's up with you with your long face? It seems to me you're most displeased. Don't be unkind, it's out of place. So clap your hands and slap your knees. I see you want to get on board. I'll cure you of your sad disease. Stop being grumpy, oh my lord, and give me all your tickets. Tickets, please. Tickets, please. Tickets, please. Tickets, please. Tickets, please. There's just one thing I'm looking for. T-I-C-K-E-N-T. Where have you been? You look a mess. I'm sorry, it is mean to tease. And there you're lost, I must digress. Your suit's got holes about the knee. Näyttää varmaan tosi helmalta, mutta mulla on ainakin hauska. Your hands all broke, you stole a cheese. Try me happy if you can, and give me all your tickets. Hey! There's just one thing I'm looking for. T-I-C-K-A-N-T. Tickets, please. I have no ticket. If I did, I would... With a sun don't show. And the banjos really do my head in. Hän tuli itselläni puskista ekalla kerran. Morjasta vaan vanajalle. On tää kyllä erikoinen peli. Tässä nyt pitäisi tehdä. Täällä on matkalaukkuja. Property, or as it's otherwise known, free stuff. This is my suitcase. Okay. Layla gave this to me. Birthday present. Never got her anything. Jos tää soittora sieltä se näyttää. Strings. Never know when these might come in handy. First instrument I ever played. Reminds me of being a kid. Tää hiivettä. Oliks tässä jotain erikoista? Ihan kuin tästä puuttuisi jotain. Hap! Ei sitä pysty repimään. Onks näissä muissa matkalaukuissa jotain? Mikä pierupussi? Sä et oo enää niin nuori, et sua naurattais tämmöset asiat. Ja sit tää purkki. Mitä siellä on? Ei pysty tekee mitään. Puoliharppu. Sen pitää taas keskittää tää hahmo. Ei väärä nappi. Mikäs tää on? Korkki auki. Empty. Tyhjä. Entäs tää boksi? Koiran keksee. Should always keep biscuits in your pocket. Sitten. Haluatko soittaa pianoa? What am I doing? No one wants to hear me play. Ties tää iso arkku, siihen mä taida päästä käsiksi, mut hei, mikä toi on? Kirsikkapuu. Hei, onks tossa joku... Thank you.
tehdä mitään. Hei, olis sinä. Vai? Pitikö tälle tehdä vielä jotain? Ei alkaa. Mitäs nyt sitten? Oliko täällä vielä jotain ihmeellistä? Change view. Tosta. Ouch! Teaches me for opening random cans. Ah, siellä on jotain. Saisi olla joku pikanäppäin tuolle change view. Toiminnolla. Niin, mikä sieltä ponnahti ulos? Ei sitä pysty käsittelemään. Joku pupailulaukkuhan tää olevina. Tässä ei oo change viewta. Eikä tässä. Lukiko siinä jotain? Ei. Ja kun joku perhonen olisi lentänyt tuolta pullosta. Mitäs tää toinen? Onko täällä mitään? On tässä James U. Sieltäkin löytyi jotain. Mihin tarttua. Mitähän tässä pitäisi tehdä? Itse mulla koko ajan vaeltaa toi. Tää korjailla sijaintia vähän väliä. Waste of time. No one's gonna come to that anyway. Okei. Okay. Okei, nyt on näköjään kaikki käyty läpi. Kukas sä oot? Oi. You. You know I can buy a ticket. Ai. Ah, damn. That's never happened. No, mullahan on sulle varakkieliä ja sun koiralle keksejä. You could have been that famous bass player, right? Well. We could have all been someone, lady. Tell me about it. Funny how life gets away from you, huh? You not got anything better to do than hang around here? Hey, times are hard. And I just broke my banjo string. Fix banjo. Give me that. Hey, what are you doing? Give that back. Yeah. You fixed it? Thanks. It's perfect. Well, hyvältä kuulostaa. Don't get too excited. Won't make you sound any better. Hey, wait. Take this. A ticket? Sure. Take it. You're just giving this to me. What's the catch? No catch. You did something nice for me, and I wanted to return the favor. Oh, right. Something nice. Thanks, I guess. Ei sitten koiran kekseille ollut. Siinä piti varmaan tehdä vain toinen palveluksista tai ruokkiessa koira. Harmi. Oisin pikkuhauverille voinut muutaman keksin lykätä. Oh, here you go, your
majesty. Tää tulee kyllä olemaan iso juttu. Monet tulevat pelintekijät salkussa tästä myötä. Hyvin mahdollista. Tämmöiset innovatiiviset yhdistellään muiden pelien parhaita ideoita, niin kyllä se traileri jo näytti siltä, että tämän mä haluan arvostella. Ja... muuten tämä olisi ollut varmaan vasta ensi viikon striimissä, mutta Bioshockin takia piti ottaa paraohjelma käyttöön. Mutta hyvinkin voi olla tämmöinen vedenjakaja nyt tässä. Kaikki ottaa nyt mallia tästä ja sitten uudessa konsolisukupolvessa hyödyntää ideoita. I wanted to just light up. Okei, sä virityt muutkin siinä samalla. When I was a kid, I used to go on these long car journeys through the city, holding debug and dreaming of seeing my name up in the lights. Kyllä huvittava tää nyt. Little Big Planetissakin on yhteensäätynyt lopulta parempia kenttiä kuin itse pelintekijä. Tässäkin tullaan vielä tekemään paremmin kuin mitä tämä uni on. Joo, tää on vasta ensimmäinen tää Artin uni, mitä tekevä. Ja kyllä mä muistan, että valittiin semmoiseksi niinku kuukauden parhaaksi kentäksi joku tämmöinen veden alla tapahtuva seikkailu sinne Little Big Planetissa aikoinaan. Ja sehän sen oli hauskaa, että vaikka niistä kentistä olisi tehnyt semmoisia täysiä trollauksia, niin ne oli silti huvittavia. Kaikki oli pelattavia. Eli double jumpia tästä näin. Tosta olisi tehnyt ehkä... Ai joo, nyt mä mokasin. Mä olisin vaan halunnut kerätä ne kaikki siitä. Ei onnistunut pitää. Ei, ne häviää. Uuseksi. Tää vaatii. Noin. Mitäs sitten? Pystyy jollain tavalla myös leijumaan ilmassa. I forgot DB could do all of this. Tästä tulee vähän mieleen Ratchet & Clank-peleissä, kun Clankillä pystyy operoimaan. Oh, nyt mä putosin jonnekin hevon tuuttiin. Pitää viritellä. Voidaan siis Raymanin tälle, kun ei Ubisoft opettekee. Kannatan ajatusta. Ne oli aina kivoja pelejä silloin nuoruudessa. Taasko Thornbeak? Imp quest completed. Get out of my dream trophy. Jaahas. Eiköhän tehdä ainakin toinen vielä tässä sen verran aikaa vielä. You're alone, you feathered freak. We're coming for you, Lancewing.
Ja tää on kyllä kiva, että nämä kertojat on erittäin miellyttävän kuuloisia. Niin ei kyllästy. Ah, tässä pitää varmaan tällä tavalla. Tuonne laavaan. Siinä on checkpointti. Paisuu hienosti. Äkkiä, äkkiä. Ei, en kaveria saa jättää. Ups. Poppahan nyt, no niin. Sillä jännä. What has he done to you? Tää se viskelä. Oi, kaveri meni sinne. Pystyy käyttämään nyt selvittämään. No, siinä on checkpointti, hyvä. Kiitos. Ei, se oli vähän liian myöhään hypätty. Kaveri ei kerennyt reagoimaan. Tässä pysyy kyllä tosi hyvin musiikkia, joka tekee LPP Suomessa aina, että on sen peli editorialla käytössä, mutta tässä voi tehdä ihan kunnon albumeita, jos haluaa. Musiikki on kyllä niin tärkeä osa. Ollut jo pienestä asti pelimaailmassa, että aina parempi, jos sen pystyy itse tekemään mieleiseksi. Tai se jonkunlaiset säveltäjän taidot tai vastaavat vaadit. Tai sitten tekee ihan semmoista kokeilevaa räminärokkia tai ihan mitä tahansa. Onko sinä jossain junassa vai? The train is going to crash. Näköjään. Hey, you've got to do something. Don't worry, sir. Just chill out. Mä heittelen kyllä tosi erikoisesti tilanteesta toiseen kuin jossain Pulp Fictionissa konsana. Stop saying that! You know, the only way you could be more useless is if you were singing me another song. Oh, no. Chill out. Siinä biisi, missä mainitaan. Yourself a cup of tea. Imagine you're on a beach. The waves gently lapping. In the distance you can see a little bird. It doesn't have a koskettaa tuolla mun antennilla tai mikä lienee. Be that bird.
Imagine you're in a forest. A green forest. Tää on vähän tämmönen, että tää ukko yrittää viedä sun huomioon ja silti sun pitää keskittyä näitten pallojen ja puiden kaappaamiseen. A hedgehog smiles at you. The animals are all around. Be like those animals. Be at one with nature. Or just be. You need to relax. How was that meant to help? I'm more stressed than ever! You stupid hippie! Well, perhaps your friends can help. Hmm? Is the band? Tessa? Seb, why are they on a train that's about to crash? Just siitä viimeiset bändit, viimeiset biisit soimaan niin kuin jossain Titanicilla konsana. Gentleman is been honored to play with you. Vai miten se meni? Mitäs nyt? Oh, we're running out of time. Voinko mä siirtää kelloa taaksepäin? En. Oliko siinä mitään muuta? When I was a kid. Used to reread this all the time. 40 jalkaisen robotin hyökkäys. Se tarkoittaa ne korkeutta, ei että sillä on 40 jalkaa. Tessa, wake up! Wake up, we're going to crash! It's me! It's me, it's Art, remember? You took me in when me and Layla came to America. What? Why you got your pants on backwards? How you gonna pee? Guess I'm gonna have to stop this train. Seuraava. Täihmettä. Seb, come on, drummer boy, wake up. I'm going to look at the case. Why would he put it here if I couldn't look? Weirdo. Puhuiskohan se unissaan sen koodi? Do that thing where you make everything about drumming. The blue guy put it here. Just in case. I guess he's got a case of the blues. Nyt ei pysty kai muuta tekemään. Needs a code to open. That definitely means there's something important inside. No, ei vielä ole tiedossa. Tässä ei kai pysty muuta tekemään. Ketäs muita täällä? Horns aren't my thing, but this looks like it could come in useful. Uudestaan. Tää täs pitäs. Pidä noita kahta ja... Entäs jos kaikki on? Nosta se keskimmäinen. Noni! Piano man, you've always got something to say. Wake up! I'm just saying that if your brain was gunpowder, you wouldn't be able to blow your nose. Just that. All right, pitää kai soittaa. You asked for it. Eli mä sain ainakin yhden hereille. What you honking that horn for? You wanna give a man a heart attack? Herb, the train's going to crash. Where did you run off to anyway? We were about to hit the big time. I had to find my dragon. He wouldn't understand. Only thing I understand is that Art is only worried about Art. It doesn't matter.
We're about to crash. Doesn't matter. We're all pretty mad at you, you know. You just running off like that. Yeah? Well, if I was only worried about me, I wouldn't bother trying to stop this train. Fine. You can try waking up, Sid. But you'll need something loud. Man sleeps deeper than a mermaid's sock drawer. No, siinäkin oli tommonen piilotettu juttu. Tämän valon pystyi sytyttämään. Jäi se välitä. The dolls are sticky, worryingly. Toi, jos tätä pyörittää, niin tämäkin pyörii, mutta onko siinä kolme numeroriviä vai? Vaihtoehtoja on vähän turhan paljon, että mä rupesin vaan kokeilemaan tosta oikeeta. Tai keksii jotain muuta. Waking me up before a gig. You know I gotta rest my lung. Tessa. Tessa, how do I stop this train? Why do you want to stop it? Because we're going to crash. That's what you want, isn't it? Oh, I just want to go have a cup of tea and 9 or 10 packets of biscuits. Instead, I'm stuck on this train. No one else is gonna be able to stop this train, Art. Only person who's in control is you. Kyllä. What am I meant Artin to do? Untahan tässä nähdään. You learn nothing from me, tai Art. Tehdään. Honestly, it's in one ear, out the butthole with you. Here, use this to wake Seb. He'll help. Thanks. No niin. Siinä on. We should wake him into next week. Okei, tämmönen puvut suojella torvi, jotka... Mä veikkaan, että täältä jostain löytyisi ehkä johtolanka, millä sen matkalaukun saisi auki. Ei tässä hirveästi ole vaihtoehtoja. Air horn! T-Rex can't play the drums, his arms are too small. Ah! Oh. Hey. Well, this isn't a Triassic. I must have been dreaming. Hey, which dinosaur do you think would be the best at drums? Well, that question has got nothing to do with the dream I was having. Hey, what's in that case? Don't know. That blue bloke just left it. I saw him put in a code, then he gave me a ham sandwich. No cheese, though, but joke's on him, because I always carry my own cheese. You want to see it? No, I'm okay. I'm lactose intolerant. The only dinosaur with any kind of rhythm is a velociraptor. But Seb, I need to stop this train. Tulee sopivaa pointteklikki, oli tässä jäänyt kuntikolkoiden jumiin. I don't know if I can help you there. Jotain ihan kivaa putsleilua. Only thing I saw was that blue conductor put this case here and run away laughing and twirling his passion. Mullakin on välillä tuolia tässä, kun käytelen, niin tää on helppo laittaa takastoon keskellä. Yeah, really helps for the visions and that. There's nothing more inspiring than a cheese sandwich. I bet that blue guy's got one. I think he keeps them under his hat. Okei, siellä ei ollut muita puheenparsia. Tää salkku mua kiinnostaa. Oh, it's occurred to me that this is unattended baggage. Tell that blue conductor guy, quick!
En tiedä, onko tämä aika todellinen tässä vai saako tässä ihan rauhassa ratkoa, kun se katsoi sitä kelloa. Katsotaan, mitä se tykkää tästä. 741. Aha, okei. Okay. Otas. Nää pyörii yhtä aikaa, niin... Ootas, mistä kohtaa ne pitää vääntää? Noin. Great! I'm in! I'm in! Sieltä... Aha. Nyt pitää ottaa jotkut... Eiks tän tyyliset ollu just... Eiku tässäkin on joku putsla. Se on varmaan sen junailijan malli. Mitä ihmettä? Mitäs muuta täällä? Tää boksi ei oo. Se on vaan se lukkolaite. Pitäis saada varmaan ton näköiset viikset, kun tossa on. Tämän meidän varmaan vahingossa oikein, kun ei oo mitään tietoa, mitä tässä pitäisi tehdä. Ylöspäin mennessä. Tästä tulee tuuhemmat ja kapeammista taas paksummat. Saako tässä spoilia? No katsotaan, mä hetken aikaa yritän, mutta toisaalta kun mulla ei ole mitään lähtökohtaa, niin... 4 erilaista viiksimallia, joista... Toi kääntyy aina ylöspäin, kun sen tavallaan nostaa. Mut niistä tulee samanlaiset. Katsotaas. Se laittoi jotkut viikset päälle, mutta... My best shot? If I mess up, we'll crash. I believe in you, Earl. I know you come back with a sandwich. Also, you might find a way to stop this train. Okay. You can do this. Mä oon vähän niinku sen junailijan näköinen, mutta mulla on kuitenkin erilaiset viikset. Katsotaas.
miltä mä nyt näytän. Nyt mulla on aika lailla samanlaiset. Vai hetkinen, ne oli... Eikö ne pitää olla tommoset alaspäin suuntaan? Minkä näistä se laittaa tota päälle? Ei nyt, ne on liian lyhyet. Mulla pitäisi olla kai komeammat viikset kuin tuolla kaverilla, niin se tulisi jollain tavalla kateelliseksi. Katsotaan, miten se reagoi. Hei! Hei! I'm the driver! Oh, thank heavens you're here. This train is out of control. I've done everything I can to distract the passengers. Even Singh. Quick, get in there. Well, ilmeisesti ne oli oikeat viikset. Tai sitten koko junahenkilökunnalla ohjeistettu, että teillä kaikilla pitää olla viikset. Mitäs nyt tapahtuu? En ole 100% varma, mutta tuossa ei vissiin ole viiksellä ollut mitään väliä. Ihan turhaa tuli. No joo, se vaikutti just semmoiselta pieneltä putselelta, mutta... Katsotaas. Tässä on 60 kintä ja 2 asentoa jokaisessa, eli 2, 4, 8, 16, 32, 64 eri mahdollista yhdistelmävaihtoehtoa. Careful! Not that bit, the other bit. I'm sure the train is going faster. That's it, Imbi. Almost there. Ei tämä nyt niin simppeli voi olla, että kaikki alas. You broke it! Rikki meni. Tyylikästä musiikkia. Ajalle meni. The toilet lights have all gone out. What did you do? Vessan valot sammutettiin. Mikäs se oli? Out of my way. I'll do it myself. Varmaan vaan kattoo. I did it. Hey! Hey! We're safe! Kai tossa jonkunlainen putsle olisi ollut, mutta mä onnistuin tyrimään niin pahasti, että se... Mitäs nyt tapahtuu? Take back control. If I could stop that train crash, I could do anything. Including getting my dragon back. Noni, sitten nuijamiehellä eteenpäin. Get out of our way, bird brain. This is my dream, and we're not scared of you. Okay. Se oli hieman yllättävä. Tässä on joku häkki. Pitäisikö siihen hypätä? Pitäis. Don't worry, Lancewing. This time we're not letting you out of our sight. Taas näitä... Ei, ala pyöränä! Tää... Nyt
pitää odottaa se yksi pyörähdys. Ei, nyt tuli huti. En mä osaa enää hypätä. Taas iisisti vähän aikaa. Ajaa. Nää näköjään tuhoutu, jo mä jäin siihen paikalle. Selviä. Ei, nyt se putos. No saipahan sen pallon sieltä pois, jos se nyt tallentaa se. Otellaan yksi purkaus. Äkkiä, äkkiä. Checkpointteja vähän niin kuin joka paikassa. Erittäin aloittelijaystävällistä. Help us out, MP. Näissäkin on varmaan joku järjestys. Nopeempi. Nyt se aukas. You can't get away from me, Thornbeak. I'm gonna call in some help. Someone I haven't seen in a long time. Come on, Debug. Let's find it. Our secret weapon. Yippee. Oh. Eikä mä en... Tuplahyppy oli tarkoitus tehdä, mutta... Puti. Uudestaan. Jahas. Lats. Sähkö tulille ja... Ei se hypänny! Uudestaan. Niin mä sain jo ne kaikki renkulat. Ei ole mitään piilossa siellä. As a kid, I created the greatest robot of all. Thanks. Sillä kai mitään merkitystä on.
takaisinpäin vai ei voi palata. Ruta. Isn't it something? Soittaa jotenkin tietyssä järjestyksessä. Katsotaas, tuolla on noita kuvioita. Äänet on eri korkeudelta. Okei, no se piti vaan tehdä tossa noin. You're in for it now, Thorn. Ruta, you okay? Oh, I remember now. I remember this part of the dream. That's nyt. Jos oot muuten vaan ajan vielä paikalla, niin oot pelannut enemmänkin tätä, niin onko tässä paljonkin näitä valmiita tarinoita vai meneekö se sinne luomisen puolelle enemmän. Oh look, a talking door. That's right, a door. A door that might accidentally swing open and hit you in the face. You kidding? Don't you know who I am? Oh, sure I do. Aren't you my stepped in when I bought my shoe? Okay. Aika nopeasti päästään sitten luomistyön pariin. Since you ran out on your band, cause you were scared. I don't have time for this. It's cold out here. Let me in. Oh, I'll say it slower. No password, no entry. Miten nopealla tai hiljalla menee täällä taas 3 tuntia tässä. All right. I don't know any better. I think you're about to sing me another song. Mulla menot painaa päälle, mun pitää varmaan tossa pätkiä pariin osaan. Hei! Hitto. Täällä on nopeampi. Saanut ilmeisesti tarpeeksi palloja kiinni, tai sitten tää on vain tämmönen esitys. Jostain pitäis kaivaa nyt se. Tossa on tämä pariskunta jo. Kukas sä oot? Art! We
Ian! I haven't seen you in years! Yeah, well, no one's got time for movies anymore. What a bore. Still wasting your time with that acting thing. Wasting my time? Nothing's a waste of time if you love doing it. Hey, you want to play a game? You have to guess what film I watch. Really helps with my range. Whatever. Looks like I'm not getting into that club anytime soon. Great! Just like old times. Okay, I act out the title of a movie, and you guess what it is. No, anna palaa. Dracula of Justice, Ragdoll Kung Fu, The Extremely Angry Bee. Huvittavia nimiä, mutta... Ragdoll Kung Fu? You got it! Okay, morjens, tähän liittyy. Oh, liittyy. First, here's a prize. Welcome to our stream. Tervetuloa striimiin. Ai mitä, mä arvasin oikein. Seuraava leffa. Mitä ihmettä? Nyt oli kyllä tosi nopea. Yes, English is allowed. This is a Finnish stream, but I can talk English also. Nyt menee vaikeaksi. Mennään heti ihan arvalla. Debug away. Yeah, you got it. Kato, meni oikein. It's my favorite film. Used to collect the books, all the toys. That movie changed my life. Well, that settles it. I'm going to Hollywood. Here's your prize. Popcorn and slushy. Oh. What am I going to do with this? I'm not even hungry. Ota nyt vaan. On aika king size meininki. My dad was Finnish, but I never learned to speak Finnish. Yep. All the languages, you forgot them if you don't use them. I was pretty good with Swedish language. The time I went to the school, but it's almost forgotten because I never used it. Okei, nyt mulla on poppareita ja kukas tää kaveri tässä on? Ehkä se ai. On muuten makeen näköinen pirtele. Bloody if you didn't guess. Oh yeah, thanks a lot. Get away from me, you weirdo! Here, we have... take these. Can't eat them. Why are you giving these to me? Hard to concentrate with many things at the same time, but... I'm just being nice. But thanks for the follow. We don't have any bot nice. To I'm notice being... about the follows. I'm being nice. Sometimes my other streamer on this channel will... is using a bot, but now it's offline. You're making a... actually, this is one the... Yeah, that's the stuff. Clears away the only red... only dream ready in this game. All the others are no, thanks. Created by the others or yourself. I don't need this anymore. What am I meant to do with this? They say this dream is about 3 hours long, so unfortunately I don't have time to play it to the end today. No niin, seuraava pariskunta sieltä. Katsotaas mitä tapahtuu. Well, I suppose I can hear what they're saying about me. Okay. Savages. I just don't know why Seb isn't here. First Art decides to run off, then Seb doesn't turn up. Feels like our band is falling apart. He'll be here, Herb. He's just nervous. It's a big gig. We're all nervous, but heck. If we were all on stage together, no one would even notice. It's not like you to get this yep, work dream, done. Yep, dreams, Art. So far, I'd He'll like it. Ah, hell, Naomi, it ain't that. I just...
perhaps the creators. I didn't know that art was going through a bad time. Guess I was just so focused on the music. Want to watch how? I forgot about my friend. How the game starts going. Teasing at all. It's all about creativity. Hey guys. Tickets, I'm please. Okay. I've got a game there. Okei, tässä ei pysty näköjään muuta tekemään. Mulla ei ole vieläkään salasanaa. Oliko täällä mitään uutta? Kato, kato. Ei pysty kiskomaan. Muuta. Oliko tässä jotain erikoista? Ei tonne kai pysty menemään enää. It's amazing things makes from Dreams tools. Yep, we have all the same tools that the play developers made. I mean used. Person will report looks like the biggest they're actually going to go through with it. Ei pysty kääntelemään tai mitään. Tähän tarvitsisi kai kolikon, että pystyisi ottamaan kuvan. Mistäs mä semmoisen repäsen? No, tää kaveri on ainakin tyytyväinen. Kato, sieltäkin löytyi kupla. Onko täällä ovimikolla mitään uutta? Name. Art. There is no art in the band. Did I say art? I meant drummer, Seb. I'm Seb. They're waiting for me, Seb, because I'm Seb. Yep, Seb. Yeah. Prove it. Rumpukapulat. Beatbox. Drum on the pipe. Actually, I don't know. But let me take a look. Preferences, rewind. Controls, camera. Display. Dream shaping. Social. Actually, there is no chance to change the. It's all in English. Yep, I think there is not a chance to. Kyllä se vähän bailaa toi ovimikko. Mitäs tää beatboxia? If I let you in, will you please stop drumming? Kyllä. Okei, tehtävä suoritettu. En tiedä, olisiko tuolla ulkona ollut vielä jotain muuta tehtävää, mutta ainakin päästiin sisään.
this time, I thought they didn't care. Didn't even think they needed my music. But maybe it wasn't even about my bass. Maybe it was about me. My dragon. Layla? Layla, it's you. I saw the band, and I bumped into Stripes again. You remember Stripes? And then, oh. Right. Miss you, Layla. Miss all of them. Taisi olla kiire näyttämölle. There was something I did for Layla. Something nice. Maybe I can find it again. Siellä olisi ollut noita kuplia. Se ei ollut kirveen helppoa enää. Aluton kuplan. Voi hitto. En saanut. Että kun mä töpeksin, no mä haluun silti kerätä ton kuplan. Voi hitto. Ei kerkeä tapata sitä tosta. No nyt. Ja kopteria siitä noin. No. I remember it so clearly. I was 8 years old when I first saw her playing in the park with those gross caterpillars. I knew from that moment that we'd be best friends. Semmosta, mutta striimi alkoi sen verran myöhään sen Bioshock-ongelman takia, että nyt taitaa olla tällä kertaa tässä, että jos tää kuulemme semmonen noin 3 tunnin taivalon, niin jätetään ne loput sitten ensi kertaa. Nyt saatiin 1,5 tuntia pakettiin. Mut kiitos kaikille, että olitte mukana, että kivalta pelitään tämä vaikuttaa, että palataan ehdottomasti uudestaan vielä varmaankin jo ensi viikolla, että katsotaan siellä on muutenkin uutta peliä tulossa sitten, että torstaina tulee uudesta pelistä striimiä sitten ja, perjantaina ja lauantaina sitten jatketaan Death Strandingilla, mutta kiitos kun olitte mukana ja thanks for everyone for watching and thank you for all the new followers. Mutta nähdään perjantaina taas sitten uudemman kerran. Nyt hyvää ilta jatkoa kaikille. Morjesta, morjesta.